Jaburekin ja Perssonin pelityyli muistuttaa kovasti toisiaan. Päätuomarina ottelussa on Reijo Rosenqvist. Häntä avustaa syöttötuomarina Hannu Petrelius. Ja näin on ottelu sitten käynnissä. Menettää tuossa oman syöttönsä. Tilanne on hänen kannaltaan katsoen 0-2. Hän epäonnistui tuossa toisessa syötössään ja kolmannessa pallossa Jaburek. Jälleen verkkosyöttö. Epäonnistut jo kerran omassa syötössään. Kuten huomaatte, molemmat pyrkivät nopeaan hyökkäysvoittoiseen peliin. Asiantuntijaveikkaajat ovat jakautuneet kahteen leiriin melko tasaisesti. Verkkoon. Näin on 2 pistettä Jaburekin etu. Pöytäteniksessähän pelataan erää aina 21 pisteeseen saakka, ellei peli ole sitä ennen tilanteessa 20-20 tasan. Näin sitten 13-6. Jaburekin johto tässä ensimmäisessä erässä. Nyt pelataan aika kaukana pöydästä. Ja sitten hutilyönti pöytäteniksessä. Sen saavuttaminen on monesti hyvin vaikeata. Jaburek on saanut ottanut kaikki aloitteet tässä erässä. Ja jälleen hän ottaa pisteen. 1 syöttö jäljellä. Ja näin 16-9 tilanteesta pääsee Jaburek syöttämään. Millaisena Pekka pitäisi tähän asti tämän ottelun tasoa tässä ensimmäisessä erässä? Tämä on melko tyypillinen. Hämätään mailan liikkeellä vastustajaa. Ei anneta hänen tietää, tuleeko syöttöön yläkierre tai alakierre. Ja näin sitten peli on huomattavasti tasoittunut. 16-17 enää pisteeroa, kun Persson syöttää. Lisäksi sitten on vielä joitakin palloja, joissa ei ollenkaan kierrettä. 80, siis alle 14-vuotiaiden kyllä kadettiluokan. Ja näin ollaan jo sitten toisessa erässä. Puolta, mutta menetti sitten. Otetaan 4 pistettä. Peli kääntyy tuossa 13-7. Erävoittoaan ja se kostautui. Kulkenut. Tuossa oli niin sanottu kiinalainen syöttö, eikö niin? Kyllä ilmaan noin 3-4 metriä. Ja sen ansiosta palloon saadaan erityisen suuri kierre. Veti Persson pallon sitten Jaburekin kenttään. Persson johtaa jo 10-4. Ja meneillään on Jaburekin viimeinen syöttö. Epätoivoiselta. On Euroopan listalla 28. Oksson on Ruotsin listan 6. Ja myös kun Jaburek asettuu syöttämään, loistava hämäys. Tämä toinen erä vaikuttaa kyllä menetetyltä, niin alistuneesti Jaburek tällä hetkellä pelaa. Ehkä erätauolla Jaburekin itseluottamusta tässä tilanteessa. Ja jälleen pallo osuu mailan kanttiin. Ja ohi lyönti. Niin
tässä ehkä voisimme katsojille muistuttaa mieleen tämän pelikentän mittoja tässä erässä, kun Javorek syöttää. Tullut, mutta tulevaisuus näyttää edelleen hyvältä, koska kaikki Ruotsin parhaat pelaajat ovat Perssonin tapaan melko nuoria. Persson on pystynyt omalla syöttövuorollaan tasoittamaan tilanteen 6-6. Tässä näemme todella vauhdikkaan pallon. Ei, se oli verkkosyöttö. Se uusitaan. Syöttövuoro siirtyy Javurekille. 21-vuotiaalle Tšekille, joka hänkin on yli 180 senttiä pitkä. On menettämässä otettaan myös tähän kolmanteen erään. Kolmannessa erässä tilanne oli tasan 12. Ja siitä pääsi vetämään kämmen puolelta. Nyt pitäisi Javurekilla olla kaikki mahdollisuudet siirtyä johtoon. Pystyy tällä tavalla huonontamaan vastustajan mahdollisuuksia kovalla yläkierrolla. Javorek pyrkii pelaamaan. Ja tuohon aggressiiviseen peliin näyttää sisältyvän sitten aikamoisia riskejä, virheitä tulee. Kyllä niitä tulee. Ja Javurek joutuu pelaamaan seuraavan pallon ikään kuin veitsikurkulla. Se on erä- ja ottelupallo. Ja Javurek vetää pöydän yli. Ja näin on Ruotsin Persson voittanut tämän miesten kaksinpelin puhtaasti 3-0. Erin 21-17, 21-9 ja 21-19. Millainen tämä ottelu oli?